jakaa vähän mun ajatuksia, niinkö tämmöisiä yhteiskunnallisia, lastenhoidollisia. Mulla on siis tää 5 kuukautta vanha poika ja 3-vuotias poika ja vähän yli 3-vuotias. Tää mun vähän yli 3-vuotias on siis aloittamassa päiväkodin maanantaina ja hän ei siis halua mennä sinne. Ja aina kun siitä on puhuttu, niin hän sanoo, että äiti, ei puhuta edes siitä. Ja pahoittaa mielensä, että on niinku silleen tosi kiitollinen sen asian tiimoilta. Mä sitten niinkö burnasin sitä mun yhdelle ystävälle tuossa muutama päivä sitten ja mitä mä teen sen asian kanssa ja näin. Niin tää viesti tai jutun idea ei ole siis haukkua millään tavalla mun ystävää, vaan hän sanoi just hyviä juttuja. Siis sinänsä, että ne sai mut ajattelemaan niinkö tätä asiaa sellainen vähän laajemmin. Niin mun ystävä sitten, että hei Jaana, että sun pitää olla vähän itsekkäämpi. Että muista olla vähän itsekkäämpi, sä tarvit omaa aikaa ja niinkö omia juttuja ja että jaksa paremmin ja toi valotus on vähän kova. Ja semmoista ja sitten, että tosiaan se itsekkyys ja sitten, että lapsi tarvitsee niinkö, että teidän pitää opetella olemaan niinkö erillänne ja lapsi tarvitsee niinkö kavereita ja että otat tää silleen, että tekee hyvää teidän koko perheelle, että sä jaksat sitten olla parempi äiti, kun sä oot välillä erossa sun lapsesta. Joo. No, tossa oli siis monta semmoista niinkö aika mielenkiintoista juttua siis sinänsä, että mä niinku rupesin miettimään itsekkyyttä. Siis sinänsä, että ensinnäkin, että Jeesus opettaa, että kuka teistä haluaa olla suuri, se olkoon toisten palvelija. Jeesus myös sanoi, että ei ihmisen poika tullut tänne palveltavaksi, vaan palvelemaan. Ja me ollaan niin itsekkäitä nykypäivänä, että narsismi on niinkö sellainen niinkö ihan niinkö joka päivä, niinkö semmoinen ihan normijuttu. Me ollaan niin itsekkäitä, että me ollaan tuhottu luonto. Me ollaan tuhottu melkein kohta tää planeetta. Me viedään 1-vuotiaana meidän lapset päiväkotiin. Ne ei osaa sanoa sanaakaan. Ne ei osaa puolustaa itseensä millään tavalla. Niillä ei ole mitään saumaa selviytyä siellä. Ne traumatisoituu ihan hitosti. Mut silti me tehdään se, koska miksi me tehdään se? Me tehdään se, että me saadaan rahaa. Mutta todellisuudessahan se ei aina ole niin. Vaan todellisuudessahan me ollaan välillä tosi itsekkäitä. Koska me halutaan parempi auto, me halutaan uudemmat vaatteet ja käydä kampaajalla ja paljon rahaa. Niin oikeastihan se tarve on siis se, että me tarvitaan asioita ja me ollaan itsekkäitä. Siksi me luovutaan meidän lapsesta ja sen hoitamisesta kotona, koska A se on rankkaa, B se on hermoja raastavaa ja C sulla menee rahat. Niin me ollaan itsekkäitä siinäkin asiassa. Me ollaan niin itsekkäitä, että avioliitot ei enää kestä. Perheet hajotetaan, koska me ollaan niin itsekkäitä. Me halutaan aina parempi liitto, me halutaan komeampi kumppani, me halutaan parempaa, me etsitään koko ajan lakkaamatta, me etsitään jotakin parempaa. Aina on jotain, mikä on parempaa jossain tuolla muualla. Niin me ollaan väärässä. Meidän ei pidä olla enemmän itsekkäitä, vaan vähemmän itsekkäitä. Niin kuin Jeesus on meille opettanut. Ja sitten että lapsi tarvitsee kavereita. Joo, no lapsethan oppii leikkiin niinkö keskenään semmoista niinkö tavallaan semmoista, mä en muista miksi sitä sanotaan, mutta siis semmoista niinkö oikeeta leikkiä vasta joskus +4-vuotiaana. Mun poika on siis 3,5-vuotias. Ja äidit ja lapset, että meidän pitää opetella olemaan erossa. Tekee teille hyvää. Joo, kyllä, mutta isä on sitä varten. Siis mä joskus kuulin joltain tämmöiseltä psykologilta tyyliin jostain, että siis lasten
psykologilta, että isän tehtävä on erottaa lapsi äidistä. Kuulostaa loogiselta, että se isä, se mies, varsinkin pojan, joka on yleensä enemmän vielä äidissä kiinni, niin vie sen miesten hommiin. Ottaa sen ja nappaa syliin ja lähtee kalaa. Mun mies ja mun poika on just nyt kalassa. Niin, mä koen, että tää on semmoista, että ollaan erossa toisista. Ja mun lapsi ei itkenyt eikä, se oli ihan tyytyvä, että se saa olla isän kanssa aikaa. Ja valotus on vähän tälleen aika vaikea tässä. Niin, että mahuttais siis molemmat tässä kuvaan. Ja joo, tää herätti paljon musta siis ajatuksia sinänsä, että mä oon ollut päiväkotia vastaan siis muutenkin. Ja sitten mun ystävä, että et sä voi antaa sen lapsen määrittää sitä, että mitä teillä tehdään tai jotain. Joo, no siinä varmasti tää yhteiskunta haluaisi varmasti just niin, että kun se äiti ajattelee omilla aivoillaan, niin sitten käännetään se silleen, että tämä yhteiskunta, että tavallaan, että mä annan mun lapseni määrittää meillä kotona 3-vuotiaan, meneekö se päiväkotiin vai ei, kun se itkee. Ei, kysymys ei todellakaan ole siitä, vaan siitä, että mä mietin, että onko se oikein, kun mun lapsi ei halua olla musta vielä erossa päiviä, eikä pikkuveljestä. Ja se mielestä täällä kotona on kiva olla. Tänään me leivottiin pullaa, me käytiin katsoa asuntoautoja, me tehdään joka päivä jotain. Se haluaa olla täällä kotona, se tykkää olla täällä kotona. Niin, sit mä mietin myös tätä sillä, että luonto, että Jumala on luonut kaikki nämä luodut olennot täällä, linnut esimerkiksi, niin ne ei lähde sieltä pesästä ennen kuin ne osaa lentää. Se äiti ei siivellä tökkäse niitä, vaan silleen pikkusena ihan ilman, että niillä on mitään lentotaitoa vielä ja sitten ne vaan kuolee johonkin. Siis ymmärtääkseni ne putoo sieltä välillä sieltä puusta, mutta ne harjoittelee sitä lentämistä. Siis että ei tuu ketään toista lintua, joka vaan ottaa sen linnun ja sanoo, että hei nyt mennään tänne ja nyt sä et näe sun lintuemoa sitten tänään ollenkaan. Silleen, että what? Tämä yhteiskunta on niin semmonen, se haluaa kasvattaa, se haluaa meidän lapset sinne päiväkotiin, koska se haluaa meidän lapsista yhteiskuntauskovia. Ei perheuskovia, ei niin, että se lapsi uskoo ennemmin vanhempiaan, sitten myöhemmin tulevaisuudessa, kun se haluaa, että se uskoo tätä yhteiskuntaa. Että se on orja tälle yhteiskunnalle, että se palvelee tätä yhteiskuntaa. Mä taas itse haluan, että mulla on vahvin mahdollinen side mun lapseen, koska mä ymmärrän, millainen kusetusjärjestelmä tämä yhteiskunta on. Joo. Ja herätti tosi paljon siis itsessä siis ajatuksia siis siitä, että että miksi että eihän Jumala luonut sitä silleen, että se lapsi syntyy ja tälleen näin ja sitten tulee tulee vaan joku tyyppi, joka ottaa sen lapsen siltä äidiltä ja vie väkisin sen jonnekin ja sitten vaan kaikki on onnellisempia. Te voitte kaikki paremmin ja te olette kaikki onnellisempia. Hää? Eikö se lapsen jotenkin semmoinen, mä koen, että semmoinen luonnollinen tapa on se, että se lapsi kasvaa siihen. Joku lapsi on valmis lähtemään 3-vuotiaana, joku 4-vuotiaana, joku vasta sille 5-vuotiaana. Että meillä on niin hirveä kiire kenkiä ne meidän lapset pois niistä jaloista häiritsemästä meidän muuten niin hyvää elämää. Siis, ja mitä se on? Itsekyyttä. Se on niin itsekyyttä. Ja mä en usko siihen. Mä en usko itsekyyteen. Mä uskon siihen, että Jumala on luonut meidät palvelemaan toinen toisiamme. Ja just siihen, että joka haluaa olla suurin, se olkoon toisten palvelija.
Me asutaan täällä maalla, keskellä suurin piirtein mitään, Akaassa, siis Toijalassa. Ja mun mielestä mun lapsi on täällä onnellinen. Täällä näin, täällä peltojen keskellä ja täällä ulkona ja täällä pikkuveljensä ja äitinsä isänsä kanssa. Ja, niinkö, en mä koe, että mun tarvii niinkö erottaa mun lasta minusta, ellei mun lapsi ole valmis. Ja se, että mun lapsi ei ole valmis, se kertoo jotain. Ja se, että musta tuntuu semmoista puristavalta, kun mä niinkö mietin sitä, että mun pitää väkisin se sinne, niinkö, että mene nyt ja voit paremmin, olet onnellisempi. Niin musta tuntuu itsestä niinkö puristavalta, niin se on mun äidin vaisto, joka sanoo mulle, että se lapsi ei ole valmis. Näin mä sen niinkö koen. Mutta tosiaan tää yhteiskunta haluaa opettaa toisin. Mutta mä oon äiti. Mun pitää kuunnella mun lapsia. Mun pitää kuunnella mun itseä. Ei tätä yhteiskuntaa. Joo. Sellaisia asioita. Sellaisia asioita itselle tuli heräs tästä meidän keskustelusta mun ystävän kanssa. Ja mä halusin jakaa tän, jos se vaikka auttaa jotain tai niin, mä haluan jakaa asioita. Joo. Ei muuta kuin meillä aletaan tässä iltapuuhia ja kova illan jatkaa. Jumalan rauhaa. Vanhaan aikaan aina toivotettiin talon rauhaa. Raamattu sanoi apostoloille, että toivottakaa mennessänne talon rauhaa, ja jos se talo ei sitä jotenkin niin ansaitse, niin se rauha palatkoon teille. Rauhaa.